voitteko te osan 9 vuotta sitten kuvitella, että tästä kehkeytyy tämmöinen iso 3-päiväinen festivaali? Ei missään nimessä. Tämä jaksaa yllättää, kun tätä ei, mä en aika muista, että nyt on 9. vuosi. Ja tapahtunut, niin mä en tiedä, pitäisi tuolla ostaa kävelykepit tai jotain pikkuhiljaa. No millaisia suunnitelmia tai kenties haavekuvia teillä on vuodelle 2008? Nostan barrikaadeille nykyisen tupakkalain tähden ja tehdä tämmönen, samalla kuin Amerikassa tehdään näitä kannabisfestivaaleja, jotenkin mä kävelen pitkin kaupunkia ja polttelen pilveä, niin mä ajattelin, että voisi tehdä samanlaisia, että ottaa sellaisia feta-tyyppisiä iskuryhmiä, jotka hyökkää eri ravintolaihin ja polttaa vaan keuhkonsa tukkoon. Mun mielestä se on, niin ajatellaan, että se on kuitenkin tuhansia vuosia vanha lääkekasvi, joka auttaa hirveän hyvin myös rundilla ummetukseen, niin niin mun se on äärimmäisen järjetöntä, että yhtäkkiä joku rekkakuski lesmo, jonka pukevan siellä keskihintainen puku on alkanut vähän niin kuin dunkkaa jonkun illan jälkeen, niin saa tällaisen tilanteen aikaiseksi. Tää mun veikka, että tässä menee mun 3 vuotta, kun mä säädän tätä, mutta se on hyvä syy. Amerikassa on jännä se, että ei ollut pitkään tuo laki, mutta silloin kun kuuluu olennaisena osana esitykseen, niin se saa tulla teatteriesityksiin, joidenka ympärillä, tai joihinka kuuluu olennaisena osana käsikirjoitukseen, tupakan poltto. Niin ei sitä voi estää mitenkään. Et Amerikassa on myös puhetta siitä, että meidän restauroida jotain varmaan Humphrey Bogartin leffoja ja retusoida kaikki röökit pois, mikä on mun mielestä hivenen korviin, koska se on kuitenkin niin suuri osa kulttuuria, varsinkin jos ajatellaan James Dean pohjaisesti nuorisokulttuuria. Niin ehkä epäterveys sellaista, mutta on paljon muitakin epäterveellisiä asioita, mitä ihmiset voi tehdä. Miltä se vuosi 2008 musabisnesissä näyttää? Esimerkiksi Tavastialla arkiillan keikat alkavat aikaisemmin ja keikkalippua saa ostaa netistä jolta kännykkään tai sähköpostiin tai muuta. Mitä tämä kaikki kuulostaa? Tämä on just tämä kulttuurimuutos, mitä me ei ymmärrä. Se on sanottu, mitä me ei ymmärrä. Samalla tavalla kuin nämä ruotsisuomalaiset kampikentys 4 päivää sitten. Mutta tämä on mielenkiintoista muutoksen aikaa. Monellakin tapaa ihmiset imuttaa levyjä netistä ja mun mielestä se antaa meille uusia haasteita. Mutta eihän toi niinku live-performointi mihinkään muuta. Se, että keikat on aikaisemmin, niin se on kiva, koska pääsee aikaisemmin nukkumaan ja voi herää aamulla ja maksaa laskut ajallaan. Missä se tulevaisuus bändeillä piilee vuonna 2008, keikoissa vai levymyynnissä? No, täytyy sanoa, että aika harvoin levymyynnillä näinä päivinä, niin sillä siljatyöriksi tulee. Että kyllä se on niinku radiosoittoauto ja keikkailu ja teepaitojen myynti. Mulla on niinku tavallaan tämmönen maailmaa ympäri mustalaiskaravaanin tavalla kulkeva rättikauppa. Mikä on Hiimien suurin haaste vuonna 2008? Kirjoittaa varmaan pari uutta laulua ja jaksaa. Mulla on ollut aika pitkään nyt rundilla ja väliin vähän ketuttaa. Ihminen saa olla kotona ensimmäistä kertaa oikein pitkiin aikoihin ja syödä jäätelöä niihin kellonaikoihin juuri kun haluaa. Eikä ole kukaan Seppo Westerinen koputtamassa siellä selkään sitten. Niin. Ville, pois sieltä jääkaapilta. Niin. Ja mikä on uuden vuoden lupaus vuodelle 2008? No sehän tuli siinä ihan. Ville, mikä on sun uuden vuoden lupaus vuodelle 2008? Se on Villekin uuden vuoden lupaus. Uuden vuoden lupaus. Lukea enemmän, koska lukeminen kannattaa aina. Ja syödä terveellisemmin. Mulla on tapaaminen tässä nyt ravintoterapeutin kanssa lähipäivinä. Totta kiroilua ja en mä tiedä, mitä tässä. Mun mielestä uuden vuoden lupaukset sinällään tylsin. Mun mielestä voi tehdä lupauksia ja tyhmä tehdä itselleen. Ihminen muuttuu matkan varrella jatkuvasti harva se päivä. Pieniä lupauksia voi tehdä aina sen jälkeen, kun teemme terheä. 2007 kohokohta Himille. Niin on tää keikka on nyt 2008 alussa, eli tätä ei voi enää laskea. Kohokohti, niitä on ollut niin paljon. Mä otin yhden hyvän kuvan siitä pöllöstä, joka asuu väliin mun tornissa, ja se tuli meidän levykanteesta. Mä oon tosi tyytyväinen siitä, että me saatiin Grammy-nominaatio siitä levykanteesta, jota mä olin suunnittelemassa. Se on mielestäni äärimmäisesti suuri kohteliaisuus kaiken sen tuskaisen työn jälkeen, mitä se vaati. Levyn tekeminen